Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan viimeistä brekkietä. Siis tässä on oikeasti vähän haikeet fiilikset. Ihanaa joulupäivää kaikille. Mä toivon, että teillä kaikilla on ollut aivan ihanat joulut, olette saaneet kivoja lahjoja ja olette syöneet hyvin. Nyt istuutukaa sohvalle, ottakaa jotain hyvää syömistä ja nauttikaa tästä viimeisestä aamupalasarjan osasta. Tänään me tehdään vähän spessumpi aamupala näin viimeisen jakson kunniaksi. Tämä ehdotus tuli teiltä, joten tänään mä teen 3 ruokalajin aamiaisen. Ja loppuun vähän puhutaan mun vuoden 2018 suunnitelmista. Mutta ruvetaan hommiin. Aamupalaksi mä ajattelin tehdä alkuun semmoisen ihanan alkufruitie-mehumaljan. Sitten pääruuaksi me tehdään suolaisia vohvoleita ihanalla kylmäsavulohitäytteellä. Ja sitten jälkkäriksi tehdään näin joulun kunniaksi piparijätskiä. Alkumaljaan tarvitset kourallisen jäisiä mansikoita, 1 omenan ja palan inkivääriä. Pilkotaan omena ja raastetaan inkivääri, että vaan jäiset mansikat, omenakuutiot ja inkivääri blenderiin ja sekoitetaan tasaiseksi juomaksi. Suolaisiin vohveleihin tarvitset 2 kananmunaa, 4 desiä maitoa, 3 desiä vehnäjauhoja, 1,5 lusikkaa leivinjauhetta, 1,5 lusikkaa suolaa ja 2 ruokalusikkaa juoksevaa margariinia. Vohvelitaikinaan kaikki ainekset sekoitetaan vaan yhteen ja sitten laitetaan vohvelirauta kuumenemaan ja siihen jo vähän tuota juoksevaa margariinia porisemaan. Sillä välin kun paistetaan vohveleita, voidaan tehdä tää lohitäyte. Eli siihen tarvitset paketin kylmäsavulohta, 1 purkin smetanaa, 1 pienen punasipulin, 1 valkosipulin kynnen, kourallisen tilliä ja mausteeksi sitruunamehua, mustavippuria ja suolaa. Viipaloidaan kylmäsavulohi, pieni punasipuli ja valkosipulin kynsi. Ja sitten vaan sekoitetaan kaikki loput aineet kulhossa keskenään. Ja lopuksi lisätään mausteet. Valmis lohitäyte levitetään vohvelin päälle. Jälkkäriksi me tehdään piparijätskiä, johon tarvitset 1,5 pakettia vaniljijäätelöä ja puolikkaan levyn valmista piparkakkutaikinaa. Sen lisäksi me tehdään siihen semmonen kastike, joka on piparitaikinasta tuttu. Siihen tulee 1/4 desiä sokeria, 1/4 desiä siirappia, kanelia, neilikkaa, inkivääriä, kardemummaa sekä 35 grammaa voita. Ja tämä kastike tehdään eka kattilassa, kiehotetaan sokerit ja mausteet ja lisätään lopuksi voi. Sillä välin voidaan antaa tämän vaniljajätskin hieman sulaa huoneen lämmössä. Ja kun se on vähän sulanut, niin sähkövatkaimella ruvetaan vatkaamaan tätä jäätelöä ja sekoitetaan nauhana tämä kastike sinne joukkoon. Lopuksi sitten valmiista sulaneesta piparitaikinasta revitään pieniä palasia sitten tänne seoksen joukkoon. Sitten kaadetaan jäätelösöös johonkin kannelliseen astiaan ja laitetaan se pakkaseen jähmettymään joksikin aikaa. Maistetaan ihan ekana tätä meidän alkumaljaa. Tästä tuli ihana tämmönen niin kuin jäähilejuoman tapainen juoma, koska mansikat oli jäisiä. Mut katsotaas, miltä tää maistuu. Tosi raikas ja ihana. Inkivääriä tuli just sopiva määrä. Mä laitan sitä joku tämmösen palan. Toimii. Eikä yhtään sokeria. Mycket bra. Me voidaan jättää tää juomaksi, kun maistetaan meidän pääruokaa. Eli suolaisia vohveleita lohitäytteellä. Täytyy sanoa, että tää näyttää todella hyvältä. Mä rakastan smetanalohta. Ja se on mun ihan bravuri niin kuin joulupöydässäkin. Ja tässä vohvelin päällä se varmasti toimii tosi hyvin. Tää on ihan mieletöntä. Siis mä oon nyt niin onnellinen, että viimeisessä brekkiässä nämä aamupalat ainakin tähän asti onnistui. Ja tää on jopa mun lemppari. Viime brekkiessä me käytiin läpi vuoden 2017 kohokohtia, joten mä ajattelin, että tähän vuoden loppuun ja vikaan brekkien sopisi hyvin se, että käydään vähän läpi vuoden 2018 suunnitelmia ja semmosia, ei nyt lupauksia, mutta mä vähän niinku kokosin semmosen
2018 bucket listin, koska mä tykkään listoista niin paljon, niin käydään nämä kohdat läpi. Ja ensimmäinen näistä kohdista on se, että mä haluaisin matkustaa New Yorkiin. New York on ollut mulla tosi pitkään semmoisena unelmamatkakohteena. Mä oon ainoastaan vaihtanut niinku lentoa siellä, mut en oo itse niinku New York Cityssä päässyt käppäilemään. Se näyttää niin siistiltä messalta. Ja se on jotenkin niin erilainen verrattuna vaikka Losiin tai San Franciscoon. Toisena kohtana mun bucket listillä on se, että mä haluan valmistua kandidaatiksi nyt yliopistosta. Mä alan nyt keväällä tekemään mun kandidaatitutkielmaa. Ja mä toivon, että mä valmistun tänä vuonna. Kouluhan mulla jatkuu vielä senkin jälkeen, että mä haluan ihan maisteriksi asti ton koulun vetää, mutta se on yksi semmonen etappi. Kolmantena kohtana on se, että mä haluaisin keksiä jonkun uuden videosarjan mun kanavalle. Nyt varsinkin kun prekkiä loppuu, niin mä haluaisin keksiä jonkun uuden. Ei ehkä näin niinku pitkään, että se tulee joka viikko, mutta vaikka että joka kuukausi tulisi joku videosarja. Ja jos teillä on jotain ehdotuksia, niin saa ehdottaa. Neljäntenä kohtana on se, että mä haluaisin opetella käyttämään jotain uutta editointiohjelmaa. Mulla on ollut tää sama editointiohjelma niin kuin ihan alusta saakka. Ja musta tuntuu, että siinä on vähän liian rajalliset mahdollisuudet editoida juttuja. Joten mä haluaisin jonkun semmosen paremman ohjelman ja oikeasti oppia käyttää sitä, että saisi jotain lisäjuttuja videoihin. Viimeisenä ja viidentenä kohtana on se, että leikkaa hiukset lyhyeksi. Mä en tiedä, pystyykö mä tekemään tätä, mut mulla on ollut pitkään mielessä, niin kuin mä oon teiltäkin kysynyt aina välillä, että pitäisikö mun leikata hiukset niin kuin ihan semmoiseen aikuismaiseen trendipolkkaan, long bob vai miksi sitä sanotaan. Ja mä en oo malttanut. Mä tykkään näistä pitkistä, jotenkin mä tuntuu, että mä oon niissä oma itseni. Ja se sopii mun tyyliin, mut sitten joku täällä sanoo, että leikkaa. Musta tuntuu, että nyt vois olla aika ottaa jälkkäriä siinä. Mä ripattelin tähän jäätelön päälle vielä sitä viime jaksossa tehtyä piparikranolaa pikkusen. Tähän voi siis halutessaan laittaa jotain crunchy crunchia päälle, esim. Pähkinöitä tai jotain piparimuruja. Ja ennen kuin maistetaan, niin tästä reseptistä kiitos menee mun ystävälle Ninalle. Meillä nimittäin oli ennen joulua semmonen brunssi, johon Nina oli tehnyt tätä piparijätskiä. Ja kaikki oli oikeasti aivan tajukankaalla, koska se oli niin hyvää. Joten Nina sitten jakoi mulle tämän reseptin, jotta mä saan sen tähän viimeiseen prekkiin. Joten voin jo nyt sanoa, että suosittelen kokeilemaan. Mutta maistetaan, onnistuko tää. Tämä on parasta jätskiä ikinä oikeesti. Siis tää on parempaa kuin Ben & Jerry's se banaanijätski, joka on mun ultimate favorite ollut. Mutta tän voi tehdä silleen yksinkertaisella tavalla, että sekoittaa vaan vaniljajätskin sekaan pehmeitä piparitaikinaa. Mutta tää on tämmönen parempi versio, jos jaksaa kattilasta tehdä ihan ton seoksen ja sekoittaa tänne joukkoon, koska se maustaa tän jäätelön niin hyväksi, että huhhuh. Mä haluan tähän loppuun vielä näyttää pari mieleen jäänyttä kommenttia, joita näihin brekkeisiin on tullut. Ja ensimmäinen on tullut Miettinen 56:lta. Laskin tossa, että oon testannut 19 eri brekkiä aamupalaa, ja tämäkin tulee varmasti testiin. Oikeesti ihan mahtavaa, 19 aamupalaa, jos oot testannut, niin se on ihan mieletön määrä. Mä en todellakaan kuvitellut, että niinku kukaan ees jaksaisi katsoa jokaista jaksoa näitä. 52 jaksoa nimittäin samalla konseptilla tehtyä sarjaa on todella paljon. Ja mä tiedostin sen, kun mä aloin tätä tekee. Välillä mä oon saanut kommentteja, jos joku on sanonut, että eihän tää konsepti on jo nähty, että pitäisikö sun keksiä jotain uutta. Mutta mä päätin silloin vuoden alussa, että mä teen tätä koko vuoden. Ja nyt mä oon tehnyt. Ja mä oon tosi ylpeä siitä, että mä oon jaksanut tehdä tätä koko vuoden. Ja kertokaa ihmeessä kommentteihin, jos te ootte testannut näitä aamupaloja. Ja kuinka monta jaksoa te ootte kattonut. Ihan kiinnostaa sille ei tietää, että montako jaksoa on tullut katsottua. Ja eihän nää jaksot mihinkään häviä, että niitä voi katsoa vaikka niinku maailman loppuun asti. Että ne löytyy sieltä prekkiä soittolistasta kyllä kaikki. Sunny sanoo, että on kattonut prekkiöitä alusta saakka, ja jos on toipumassa syömishäiriöstä niin kuin mä, voin sanoa, että ne on auttanut tosi paljon, kun voi syödä aamupalaa jonkun kanssa. Ihana kuulla, jos mä oon jotenkin pystynyt olemaan tietämättänekin avuksi. Tosi tärkeetä, että kerroit tän. Ja tsemppiä. Mila Sallinen sanoo, että tää oli ihana video, tuli jotenkin rauhallinen olo, kun katoin tän. Jotenkin puhuit niin ihanasti meistä, sun seuraajista ja muutenkin, ja toit sellaista positiivista fiilistä, kun minäkin olen esim. Yksi niistä, jotka kamppailee uupumuksen kanssa etenkin pimeään aikaan. Kiitos.
Sinun videoita on muutenkin ihana katsoa, kun oot niin hyvä esikuva nuorelle ja et turhaa valita asioista, vaan saat aikaa sellaisen positiivisen fiiliksen. Oot minun kestosuosikki, jatka samaan malliin. PS, tykkään kans sinun editointityylistä, oot lahjakas siinäkin. Suuri kiitos Milalle tästä. Oikeesti teidän sanat merkkaa todella paljon. Siis todella, todella ihanasti sanottu, kiitos. Tää rupeaa olemaan tässä. Mä suosittelen ehdottomasti testaamaan tämän päivän aamupaloja. Niihin reseptit löytyy tuolta kuvauksesta. Ja en mä voi sanoa muuta kuin ihan sairaan suuri kiitos, että olet seurannut tätä sarjaa ja tsempanneet mua jatkamaan sitä, vaikka välillä on tullut epätoivon hetkiä. Kommentoikaa alas teidän lempparijakso ja lempariaamupala. Ja oikein ihanaa viikon jatkoa teille. Multa tulee yksi video vielä tämän vuoden puolella ja sitten käännetään uusi sivu ja aloitetaan uusi vuosi. Mut siihen asti, moi moi!